Vaikka tähän saisi tullut pelkästään, että no pelkäsinkin, mutta sitten ihan... Sitten mä ajattelin, että nyt sä vakasit siinä, että sä et tehnyt sitä, mutta se oli ihan yhtä hyvä netti. Niin, mä saan kaksi sukelusta siitä jo, sä saat tosi takaisin tilaan. Niin. Se on validiini. Niin tässä olisi kokonaan yksi. Tää voi vaihtaa tuota... Mutta olisiko se? Todettu, kun jo melkein vaihtaa tässä. No niin, joo, koska on tätä kausaa. No se ei kiinnostaa. No se on saksi kolmella pidä. Yksi on kiva. Valo on saksi kolmella. Joo. Tämäkin joo, kyllä. Se loppuu, niin sitä loppuu varmaan kun tulee katsoa. No se meni sitten ihan. Sitten taas. Se oli vaan ihan. Sitä huomioon, vaan se loppu se sitten. Olisiko tuli väliä? Katsotaan, miten se oli. Se oli tässä ja täällä venettiä. Mutta jos se on musta porran, sä en saat sitten hyvin. Eikö se ei saa, niin mä pakkaan vaan. Niin joo. Mutta jos nyt mä pääsen tähän käyrytulleen näin tällä sitten, niin sä pääset kyllä tähän, jos saat vielä toisen porran, että näin saattaa toista porran. Se on niin, mulla on jäljellä. Joo. Tätä lähtee. Niin voi olla tunnilla, ei se ole hieno. Tää on just siinä sopivasti. Tänne rupessa. Ei tääkään jatkoista. Ei. No, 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 no. Joo, se on monta siinä on. Joo. Valitko, mistä vaan valita yksi? Joo. Tai mikä? Ei, ensimmäinen olisi pakko se ratkaisu tuoda siihen. Se oli kyllä aika esimerkki, hyvä esimerkki, kuinka peli voi kaatua siihen, että perääntyy upseerilla, niin heti toinen saa sinne. Se on siis näin. Onko tässä vielä? Ei tää vapaa. Se on siinä. Niin. Ehkä sä et voi... Tää on siis joo. Mikä muu sitten olisi tää? Varmaan, että tämmönen olisi... Olisiko graalu vaihtu niin esimerkiksi? Mutta olisiko sä sitten... Olisiko se voinut tulla tänne, mutta sitten mä olisin... En voi uskoa sinne. Sinne on tullut. Ei, en voi uskoa sinne. Tää olisi voinut olla... Saan sen ilman rikki sen vaihtu. Tosiaan, olisi tietysti... Tää olisi ollut ne. Joo, eihän muuta sinne. Ensimmäinen oikein perääntyminen tuotti heti tappia. Niin, koska nyt tätä edelleen heikki on, mutta se olisi voi tulla tuolta. Taas niin, niin olisi pakko vaan. Sitten olisi varmaan ollut tasainen peli ja jopa tämä osuus. Joo. Tämä ratso on kyllä niin vittumaisella, se on tosi paha tämä ratso. No, olisikohan tämä kannattanut vaihtaa jossain vaiheessa tähän, vaikka tämä nyt ai niin, sit se olisi tää mennyt heti tähän ja sitten täysin, sit, olenko heikko näin? Ei, sit mulla on kaikki kunnossa. Joo. Onko vaan tuo? Okei. Mä en tiedä, täältä mikä on hyvin kanssa. Vähän mitä täytyis voida, mä pidän hyvää väärästä. Joo, tanssi. Joo,
Tämä on hyvä asia.